se hyökkäsi tohon tallin oveen. Oliko se lynksi? No. Ja sitten jutellaan vähän siitä Audin lisäturvasta, kun mä sen lupasin teille. 4700 €. Laitetaan desiöljyä ja 2,5 litraa bensaaneksi, silloin 4%. Ei se oikein toiminut se patentti. Olisi pitänyt olla Torstin tekemä ahkio, niin olisi toiminut. Ja tää 10K spesiaali. No mä tätä hetken aikaa piti miettiä, että mitä mä voisin teille kertoa, mutta sitten mä ajattelin, että mä yhdistän nämä kaikki mun kanavani jutut, mitä tässä on aika tarkalleen vuoden ajan ollut. Eli 27. päivä 12. kävelin Lialahden Giganttiin ja ostin ensimmäisen GoPron itselle ja sitten kävelin sieltä kaupasta pihalle kaverini kanssa ja sit piti keksiä syy, että miksi mä ostin sen. Sitten mä sanoin kaverille, että no kai mun pitää ruveta sitten tekemään YouTube-videota ja tässä sitä ollaan oltu vuoden päivä kohta. Ja nyt on Tapanin päivä 2023 ja teki mieli Tapsan päivän ajeluille ja ei oo mitään menopeliä, niin muistin, että oon ostanut moottorikelkan tuossa kesällä, mutta se on ollut tuolla saaressa jemmassa riihimäkeläiseltä työkaverilta. Voi paskat. Tää nyt tulee koko aika täällä kyljellä. Mikä siinä on? Miksei se pysy pystyssä? Härvi keksii jotain muuta, mutta ostin moottorikelkan ja se on ollut tuolla saaressa koko talven. Ja sitten tuli pari tämmöistä kuvaa, mutta en edes muista, että lynksi se on. Ei oo hajua vuosimallista, mutta armeijan vanha kai ja uusi matto. Mutta tämmöisellä spekseillä ostin kesällä moottorikelkan ja sitten mä vasta tajusin, että eihän mä saa sitä millään sieltä. Mutta nyt on tullut talvi ja nyt me käydään katsoa, että saataisiko me se tuolta liikkeelle tuolta saaresta. Kävelläänpä pelipaikoille. Vähän painopiste turhan korkea tän piltemalaiselle pulkalle. Piti ottaa haalarit pois välistä, niin kyllä nyt kulkee. Ei ois vettä tässä. Tultiin tuolta rannasta vähän keskemmälle. Rannassa oli, mutta jos sen tuolta liikkeelle saa, niin ei auta kyllä pysähtyä. Ei tullut kylmä tälläkään reissulla. Pirusti oli vain vettä tuossa välillä tuossa jään päällä, että vähän jännittää, että miten mun käy. Mutta haluatteko te nähdä, että kai te haluatte. Tämmönen. Oliko se lynksi? Oo. Mikä tää? 5900 tää sitten on. Sehän on vimpan päälle komea, vaikka en vielä mitään näekään. Tämmöiselläkö sä armeijassa ajoit? Juu. Samanlainen komea. Sä annat mulle sitten tyyppikoulutukset tietysti. Kyllä tässä vähän on tuulilla se mennyt rikki, mutta on kosmeettista pientä haittaa. Jaa. Ei saata. Kato vaan. Piti rahasta saada varmaan vähän takaisin. Joo. Siellä on varahihnakin tullut ja ihan uusi Daukon hihna. Tuosta sitten vaan bensaa. Joo, siinä on suorati. Tänne se tulee, hetkonen. Onko niinku siihen? No niin, no juu. Elikkä laitetaan tosta toi lisätankki tohon kaasariin suoraan kiinni. Niin edellytykset ehkä saada tää toimii. Mites tässä vaihteet on sitten? Nyt mä tein jo jotakin. Milläs? No, katsotaan niitä tossa. Meni 2 pesää. Eli tässä on jo pakki kuitenkin. Miten Jaa niin, täällä on varmaan joku kytkin vai? Tuossa on vissiin hetkonen. Mitenkäs tämmönen? Toi tulee täältä ja menee tähän. Niin täällä on joku kytkinvaijeri vai mikä toi on? Että saa ton pakin tai vaihteen pois. Onko se tossa? Joo, oli. Noniin. Se on nyt poikki. No pidetään se 2 silmässä.
Vähän tarvii ehostaa varmaan tätä, mutta viritellään noin bensaletkut tähän ja katsotaan, että lähtisikö se käyntiin. Se on fiksusti jätetty kuitenkin tähän pukille, niin ei ole jäätynyt varmaan tuohon maahan kiinni. Onko meissä? Oh. Meni ihan kovaksi, kato kun tää on pakkanen. Miten se noin teki? Se on kesälaatu. Joo. Millä selvetillä me nyt saadaan? Imemällä. Se on vähän riski. Voi helvetti, eikö mitään... Täytyykö se ottaa pois koko pumppu? Meinaatko? En minä tiedä. Se vetää sen siitä vaan suoraan. Juu, niin se varmaan täytyy tehdä. Pitääkö sitä boosteria päästä tonnekin? Mä voin ottaa, kun mulla näpit ei ole jäässä vielä. Tää letkukin on. Varoitti kyllä kättä sitä. Tonne. Sieltä tuli jo. Palaako? Ei. Mutta tuli ainakin bensaan, se on. Se on siinä letkussa, oli se parempi. Tehän tää tälleen he tekee. En tiedä. Heitti ihan jäykäksi. Joo. Nyt siihen tuli vähän jotain. Kato, kun kyllä se hyvä olisi, kun sais siitä. Kokeillaan kovin. Ei tässä Kokeillaan. On mä heistä. Noniin. Nyt. Missä se lemmari on sitten? En tiedä. No, kannattiin tässä. Ei tässä ollut lemmari tässä. Kokeillaan. Anna mä pyöritän ensin pari kertaa. Meni jo. Meni jo. Jaa. Taas starttiin ja pilo. Joo, älä Lupa. Pari kertaa oli. No kyllä tulee ylitti. Noniin. Kyllä bensaa. Rastulppaa vähän auki. Katsotaan, että päätyykö tänne asti mitään. Sen verran on rikolliskursseja käyty, että tiesin ottaa virtalokon pohjasta noin piuhat irti, niin nyt tulee kipinä tänne, että kokeillaan jos tärähtäisi käyntiin. No nyt on kipinä pitäisi olla ja bensaa siellä oli, niin eis. Hehe. Nyt on niin, että ei, kun laitettiin suoraan tosta kaasariin bensaa, niin sitten se hörähtää ja käy sen aikaa, kun kaasarissa on bensaa, niin kyllä tää on nyt tukossa tämä kaasari. Ja se pitää putsata, mutta siihen ei auta muu kuin ottaa se tosta käteen ja tehdä se tuolla tallissa ja tulla toisena päivänä kokeilemaan. En olekaan sitten mopoaikojen jälkeen päässyt ihan rehtiä kaasutinta availemaan, mutta pitääpä kokeilla, jos se saadaan. Uusi päivä ja kaasari on putsattu ja laitetaan se nyt suoraan tuohon bensapumppuun sitten kiinni tällä kertaa, jos se sillä lähtisi. Mutta viimeksi oli ongelma, että ei saanut bensaa tää meidän vehje ja siellä oli tietysti toi primeripumpu. Tämä näin letku, niin se oli auki, niin ehkä se on voinut siitäkin imasta välistä, mutta pistetään tämä. Nyt tää meidän lisätankki sitten täällä suoraan tuohon polttoainepumppuun, jota toi kampikammio painevaihtelulla käytetään. No kyllä nyt ainakin on bensaa. Noniin. Minkään takia se ei saa sitä bensaa? En tiedä. Eikö tuo nyt kuitenkin niin yksinkertainen vehje ole, että jos kaasari on niin. Jos bensa tulee sen putsattu, niin se on imukaulasta, ettei se vedä jostain välistä ilmaa, että sehän siinä voi, mutta en mä kyllä usko siihenkään.
käyttelee sen tässä lämpöiseksi ja ajaa sitten tallille ja sitten tehdään suunnitelma, että mitä sille tehdään. Siinä oli ainakin vähän jotain pientä entraamista, mutta ihmetellään lisää, kun se on vähän sulanut. No niin, se on sitten neitsysajelun paikka. Se on vähän hankala. Todella hienosti tää moottori. Tämähän on tehty koneremontti ennen kuin tää on jäänyt seisomaan. Ja tää on muutenkin entisöity. Toi tuulilasi on vaan kärsinyt vähän. Toimiikohan meillä nopeusmittari? Katsotaan. Joo, se on sulatettu ja kävi heittämässä sillä tuossa pienen lenki, niin kyllä pistelee komeasti. Tässähän on Rotaxin 503 Jumalan moottori. Paperit löytyi penkin alta, niin 86 vuosimalli tää on. Sitten mulla on se omistajanvaihdoskirja, niin me saadaan tää kuule varmaan museoleimalle, mä luulen. Tää on ihan täysin alkuperäisessä vastaus kunnossa ja tää on entrattu, kato ennen kuin tää on jäänyt seisoo. Tää 8 vuotta seisoo, että konehuone on tän näköinen, että tänne pitää nyt vielä, nyt tulee ihan tankista pensat ja siinä on suodatin ja tää vaieri, niin kertokaapa, että miten tää jousi pitäisi olla tässä. Onks tää nyt oikein, kun tää tulee tästä vaihteen lukitsimesta tohon kakkosvarin jarrulle. Jarrut on pikkusen hakusessa. Että näköjään on nestejarrut ollut tässä, mutta tää on aika pehmeän tuntuneen. Tuolta näyttää varmaan vähän nestettä tulevankin. Ne pitää vielä laittaa, mutta täytyy sanoa, että tuntuu olevan hyvä ostos. Sitä onnea kestikin sitten ihan just niin kauan kuin sitä kesti. Ajoin tuohon sisään tätä. Käynnistin tuossa pihalla ja annoin vähän kaasua ja siellä olikin kakkonen tuvassa. Se hyökkäsi tuohon tallin oveen. Tuli peltisepälle vähän töitä nyt tästä. Ei ole oikeasti harmittanut näin paljon, niin kuin, en tiedä mikä viimeksi, mutta toi oli niin hyvässä kunnossa, tai niin kuin, vieläkin, mutta miksi pitää käydä näin, miksi pitää olla näin tyhmä? En tiedä. No. Mietitään sitä, mä oon luvannut kertoa teille tarinaa, niin mä kerron sen nyt tosta lisäturvasta. Tää nyt vähän lohduttaa, koska tässä on aika nostalginen fiilis. Istuu tälleen samalla lailla ensimmäisessä videossa, niin jännitin ihan hitosti. Sanat takelteli ja toimii näköjään toikin. Mutta mä lupasin kertoa teille sitä lisäturvasta ja teidän kannattaa katsoa se video. Audin DSG Astronic video, kuinka se korjataan. Siinä videolla
mä kerron sen tarinan ja viestinvaihdon sen vakuutusyhtiön kanssa tai lisäturvayhtiön kanssa. Ja loppuviimeinhän sitä tuli semmoinen 4700 euron lasku. Mä lähetin sinne yhtiölle sitten viestiä, että moikka, tein ne tarkastukset, mitä te pyysitte. Ja totesin, että se on rikkinäinen ja sen lisäksi se kaksoismassa oli rikki sieltä. Ja kerroin, että dokumentoin sen kaiken YouTube-videolle, jotta se on niin kuin läpinäkyvää. Ja he voi sitten tarkastaa sen video ja laitoin linkin siihen. Sen lisäksi mä kerroin, että alkuperäisessä kustannusarviossa oli tuntiarviot tehty pikkusen väärin, niin sitten tuli pari tuntia lisätöitä ja se oli pikkusen kalliimpi tikki sitten. No sitten se lisäturvayhtiön vastaus. Miten tässä kävi? Ja aluksi hän laittoi mulle täältä, että hän ei ole pystynyt itse toteen sitä kytkimästä, että onko se nyt niin pahan näköisiä, että ne pitää vaihtaa vai ei. Oli kysynyt muualta konsultaatiota tarkastaja. Ja sitten kuulemma jälkikäteen niitä ei nyt pysty enää sitten tarkastamaan, että onko ne ollut liian kuluneet vai ei. Ja olisi pitänyt tehdä lisää tarkastuksia, joten siitä syystä he hyväksy nämä kustannukset. Eli tämä koko homma meni sen lisäturvayhtiön piikkiin. 4700 €. Loppuviimein tästä syntyi semmoinen 24 sivua keskustelun vaihtoa, ja sitä rahaahan mä en saa mistään takaisin. Mutta minä olen niin iloinen asiakkaan puolesta, että mä teen sen vähän niin kuin talkoon hengessä sitten sen työn. Ja kyllähän tästä mulle nyt jotain jää käteen sitten loppuviimein sitä korjauksesta. Lopuksi mainitsi täällä kuitenkin, tämä oli hauska juttu, tunnuit myös haluavan maalata lisäturvayhtiöstä kovin synkän kuvan. Jos kuitenkin vertaat meitä tavallisen maksavaan asiakkaaseen, niin kai asiakaskin aina kysyy perusteluja ennen kuin suostuu 4500 € korjauksen. Ja kun vielä pitää mielessä eron, että auton käyttäjä itse sentään ajaa autolle ja tietää oireet, mutta me olemme vain tietoliikenneyhteyksien päässä, niin olemmeko todella kohtuuttomia kyselleet? Kun mä siinä edellisellä videolla vähän ehkä mainitsin siihen suuntaan. No, en tiedä. Te voitte sitten kertoa, että onko nämä ollut kohtuuttomia ja niin poispäin, mutta tämän mielipiteen. Mutta mä lähetin sinne vielä sitten loppuun semmoisen hyyttelyviestin, jossa kiitin heitä yhteistyöstä ja ymmärrän kyllä heitä, että he haluaa tehdä työnsä hyvin eikä halua turhia korjauksia maksella. Mutta se, että jos he on tietoliikenneyhteyksien päässä, niin sehän on heidän ratkaisu, että he hoitaa liiketoimintaansa sillä lailla. Hehän voisi tulla itse tarkistamaan tai itse tarkastaa ne autot, mikä heillä korjataan, mutta he on halunnut mennä tämmöiseen toimintaan, että se sitten ulkoistetaan tämmöisille kolmansille osapuolille. Tämä korjaustoiminta, niin mun mielestä se ei ole tarpeeksi joustavaa tällä hetkellä. Mutta joo, olin kuitenkin positiivisesti yllättynyt tästä lisäturvayhtiöstä ja tarjosin heille kaupallista yhteistyötä tänne YouTube-kanavalle, mutta he ei ole enää vastannut mun viesteihin, jotenka en tiedä, tuskin tulee ikinä tapahtua. Hyvä. Semmonen 10K-spesiaali ja uusi vuosi on kääntynyt ja mulla on uudet kujeet mielessä. Eli minähän olen tällä hetkellä sivutoiminen yrittäjä. Minä teen jotain ihan muuta päivätyökseni kuin korjaan autoja. Mä kerron sen jossain kohtaa teille, että mikä se on, mutta sitä ennen tässä tulee tapahtumaan isoja juttuja. Ja olen menossa siihen suuntaan, että lähtisin sitten tähän yrittäjäpolulle. Siihen liittyy oleellisesti tämä YouTube-kanava ja siihen liittyy autojen korjaus. Ja aion kertoa niistä tässä kevään mittaan, kun asiat menee pikkusen eteenpäin, että miten tämä homma lähtee rakentuu, joten nyt on hyvä hetki hypätä kyytiin, ottaa kanava tilaukseen, koska me tehdään tämä koko projekti ikään kuin yhdessä. Nähdään, aivan mahtavaa tätä vuotta kaikille. Palataan asti ja moikka!